No niin, tervetuloa meille. Saatiin kämppä. Tässä on meidän portti. Ollaan siis tosi tämmöisellä rauhallisella alueella. Kaukana tiestä. Tästä ei edes näy tielle, ollaan sen verran hyvin tässä eristyksessä. No niin, koita. Joo, portti kiinni. Tässä on meidän etupiha. Siinä on grilliä. Palmut ynnä muut, rauhallinen naapurusto. Näin. Ja tää on siis meidän kämppä. Just äsken kirjoitettiin vuokrasopparit ja päästiin asettuun taloksi. Tervetuloa. Läpärit siihen ja sisällä. Elikkä tämän näköistä olohuone. Täältä löytyy meidän keittiö ja takaovi. Takapihaa ei juuri oo, mutta pääsee vähän ulos. Tämmöstä. Meillä on siis löytyy lavuaarit, jopa mikroa, jääkaappi. Täältä löytyy sampon huone ja ilmastointi siis on hyvän näköistä. Tässä on yksi vessa oven takana. Täältä löytyy minun huone. Tilava sänky ja täysin kalustettu. Ja täällä on siis toinen vessa. On tänne valot jostain. Joo. Ja suihkut. Näin. Eiköhän täällä seuraavat 3 kuukautta pärjää.